Ja mä lensin toiseen kertaan tänne veteen. No joo, en mä kattonut. Tämä oli näillä autoilla kyllä ihan paras. Ei perkele! Näin jo, että mä oon kaukaa, niin minä jätin ne oottelemaan. Hyvin hyvin hieman hieman. Oi, oi, oi. Ei! Patta! Tai niin sanotaan meidän elarinäällä. Ai! Hyvä. Ui, saakeli, tuon varjan pekani kulkee kovasti. Mitä kulkee ihan saatana? Ei! Varjo! Sori! Tuu! Pitäkö näkin muuta alkaa? Tuu! Vitu vittu! Ei se oo täällä pojat, menkää pois! Ei se ole täällä! Menkää pois! Mitä lukee checkpoint? Oh shit, seinä! Vittu meni tulla perään sen räämässä. Samaa huomioon. Oi! Johannes! Oltiin asfaltilla ja sitten kentin tuolla. No. Tässä on yllättävän hyvää tämä oli. Haluatko niinku tutkia niitä? Ai. Räivä vetäis ihan kuntoon vissiin pihan. No. Mä vaan hyppään tämän ruokaisitun alle. Ui! Ui! Saatana! Se joku mennä tönään takaasi tälle. Oh shit! Jukkeri tuli aika. Kyllä mä hypin noita joistakin itse. Ui, mä oon talon katolla! Oho, tää ei hyvää tiedä. Ei! Lapsella toki sikaa rääkätä.